Eli pieni demo siitä, miten meidän funktioiden käyttö ja returnien käyttö niin kuin vaikuttaa siihen, mitä meillä koneella tapahtuu. Ja miksi, miksi meidän kannattaa tehdä asiat tietyllä tavalla eikä toisella tavalla. Ja, ja. Tässä nyt on meillä esimerkkikoodi, joka on yksi main funktio, jossa on yksi kutsu valikkonimiseen apufunktio, joka yllätys yllätys tulostaa valikon. Siellä otetaan muuttujaan valinta. Ja niin kauan kuin valinta ei ole lopetus, niin tulostetaan se valikko ja scanfaus valinta muuttujaan numero ja sitten tehdään switch kaksi keissiä ja defaultti. Tähän mennessä hyvin samantyyppistä, mitä olette tehneet kotitehtävässä suurin osa ainakin. Se, mikä nyt täällä on case kakkosessa tai defaultissa, ei ole niinkään väliä. Me ollaan kiinnostuneita tästä case ykkösestä, jossa on funktio kutsu vielä ylimääräiseen apufunktion nimeltä toiminto. Mitä se tekee, sillä taas ei ole väliä mutta se tekee jonkun toiminnon ja siellä on sitten kutsuvalikkofunktio, että se tulostaa valikon sen jälkeen. Katsotaanpa miltä tämä näyttää käytännössä. Noin, valitse. Mennään ykkösellä funktioon, tehtiin toiminto ja tulostetaan uudestaan valikkoja. Me voidaan mennä funktion niin kauan, kun halutaan painetaan kakkosta, niin mitä se ei lopeta? Ei lopeta, lopeta. No niin, nyt se lopetti. Eli hoksasitteko, mikä tuossa oli nyt niin ongelmana? Siellä tehtiin funktiosta kutsu toiseen funktion, joka kutsuu takaisin sitä alkuperäistä funktiota, tässä tapauksessa tuo valikko. Niin jokainen e Kierros, mitä me kutsuttiin sitä toimintoa, vaati oman lopettamisensa, koska se funktiokutsu ö, tavallaan ei ollutkaan lopettanut sitä toimintoa toimintofunktiota, vaan se oli tehnyt sinne uuden sisemmän kierroksen niin ta takaisin tuonne valikkofunktioon. Se, miten tämä pitäisi tehdä, on korvata tuo toimintofunktion lopetus returnilla ja antaa täällä valikossa olevan while silmukan tehdä se toisto tuohon valikon tulostukseen. Nyt mennään funktioon, mennään funktioon, mennään funktioon, mutta kun painetaan kakkosta, niin se silloin lopettaa sen koko ohjelman, koska me ei oltu menty siinä kutsuhierarkiassa syvemmälle ja syvemmälle ja syvemmälle käyttämällä sitä tavallaan niin kuin kutsua samaa funktioon, mistä oltiin tultu jo uudella kutsulla. Eli tässä puhutaan niin sanotusta call stackista, eli meillä on pinotyyppinen rakenne, johon aina kun pistetään, siis jossakin tietokone muistissa, ja aina kun meillä tulee funktiokutsu, niin sinne pinoon pistetään yksi tieto lisää, että mihin, mistä kohdasta tätä tietoa, tätä funktiota kutsuttiin. Ja sitten kun se ö, funktio on tehnyt, mitä se ja haluaa lopettaa, niin sieltä luetaan se pinon päällimmäinen osoite ja palataan siihen kohtaan täällä muualla. Mutta jos me tehdään aina sille, että sieltä kutsutaan uutta ja uutta ja uutta kertaa sitä funktiota, niin se paluu pitää tehdä vaiheen vaiheelta takaisin. Ja se ei ole monesti se, mitä käyttäjä odottaisi, niin kuin tuossa äsken huomasitte, niin ei kannata tehdä sitä silleen käyttäjän kannaltakaan. Mutta vielä suurempi ongelma on se, että kun se äh, tieto aina siitä, mihin kohtaan palataan funktiokutsu funktiokutsuun aina sen funktion suorittamisen jälkeen tallennetaan ennakki muistiin, niin sitä Pino-muistia on rajallinen määrä tietokoneessa. Ja katsotaanpa, tässä nyt on toistorakenne, joka tekee tämän saman homman aina niin kuin kerta toisensa jälkeen. 10 000 kierrosta. Ja katsotaanpa, mitä tämä saa aikaan. Ensinnäkin mitään tulostusta ei kovin herkästi tähän tuu, koska sen pitää käydä aina nuo kutsut sinne ja sitten ruvetaan pyörittämään 10 000 kierrosta näin. Ja tässä nyt kestäisi hyvää aikaa, mutta noin. Ohjelma kaataa koko homma. Eli meillä loppui nyt tuolta se pinomuisti, johon niitä muistissa olevia funktiokutsujen paluukohtia pistettiin muistiin ja homma ei toimi. Eli tämän takia ei käytetä tämmöistä systeemiä, että hypätään aina mihin halutaan funktiokutsulla, vaan meidän pitää osata niin kuin, käyttää niitä returneja sieltä myös niin kuin, siinä tarkoituksessa, mihin ne on luotu. Eli palauttamaan se suoritus siihen kohtaan, mistä kutsuttiin, ja pienentämään sitä muistissa olevaa pinoa niistä osoitteista, mihin aina palataan funktiokutsun jälkeen. Ja jotta muistiin virkistykseksi jäisi se oikein näköinen toimintamalli tähän viimeiseksi, niin pistetään tuohon näkyviin vielä, että näin tämä homma siis pitäisi tehdä. Funktiokutsu. Hypätään funktion takaisin returnilla. Se menee siihen samaan kohtaan ja jatkaa siitä sitten täällä mahdolliset, että hei, miten me siirrytään kutsutusta funktiosta takaisin, niin return. Tämmöinen.